Oho, pukki tuli linjoille taas ja se olisi sitten nopeasti avattava tästä luukku joku. Kiirettä pitää. Olisiko se jo monesko luukku se perhana on? Oikein muisti vähän pätkii, mutta... 19 luukku. Keskiviikko torstaipertalalta sun. 5 yötä joulu. Nyt se mahtuu tänne yhteen käteen se joulu. Se on tässä yhdessä kädessä se joulu. Kyllä, yhteen käteen mahtuu ja 19 luukku. Mitä jännää sieltä tulee. Mitä sieltä tuuli? Aha. Se tuli joku tollen, mikähän alle, mikä pesu, mikähän sieltä nyt menee tollasessa renkaassa askee. Se oli siitä sen jutka. Sitten heivataan tämä. Lista on pukilla vielä pitkä, kattokaa toista kuvaakin. Täällä se kuva on, että pukilla on vielä lista oikein pitkä. Pitkä lista on pukilla. Se on pitkä. Pukin lista on pitkä. Yhdeksästoista meni tuonne alas. Joo. Kaikille tietoa Petteri punakuorosta. Se selviää kyllä. Silloin lääki... Oho. Mikä? Tää on joku sieni. Tällainen sieni. Mutta Petteri punakuoro selviää. Silloin kovat lääkitykset nytten. Petteri on varmaan... Mä uskon näin, että Petteri selviää sinne. Kun on 5 päivää aikaa, niin Petteri selviää sinne. Jouluun ja pääsee mukaan. Lähtemään sitten ajelemaan pukin matkassa. Ei pukki lähde ilman Petteri punakuona. Ei millään. Pukin räki ei starttaa, jos ei Petteri punakuona ole matkassa. Mutta eiköhän näillä mennä eteenpäin ja pukin täytyy taas rientää kun 5 päivää aikaa. Nyt on hirveän kiire. Se on menoksi saanut Andy Lennoxi. Se on huomiseen. See you next time. Tomorrow. Hey.